Se olisi taas BMX-poika ja tosi kiva, että olette käynyt seuraavassa BMX-poikaa. Niin, jos me saatais vaikka tuo, mikä onkaan, 100, no se olisi vähän liikaa. Mutta vaikka 20 tilaajaa, niin mä teen tuosta telttamökistä, tai telttamaja, mikä onkaan mökki, niin telttasauna siis, niin mä voin tehdä siitä, lähettää tähän YouTubeen vaikka kuvia, jos tulee 20k. Ei just 20 tilaajaa, niin se olisi tosi kiva, jos tulisi. Ja sitten mulla ei vielä ole ihan hirveänä katselukertoja, mutta siis mä tarvitsin aika paljon vielä. Mulla oli mun vanhalla kanavalla oli 1000 ainakin. Niin jos me saadaan 1000 ainakin, niin sitten tulee tunnin jakso, niin se olisi moro.